Oho, teitähän on paljon täällä. Jos mä avaan sillä, että ei pienintäkään aikomusta ole ollut missään vaiheessa rajoittaa lehdistön vapautta tai yrittääkään vaikuttaa siihen, että mitä Yle esittää ja mitä ei. Mutta siihen halutin kysyä. Siksi mä ootan et koska sä eroot, koska sä eroot. Sorry baby, ei pitänyt meidän numeroa. Mut koska sä eroot, koska sä eroot.